kulkemaan tämän viikonlopun aikana. Nämä hidastuskuvat aika hyvin aina näyttää, toki tämä nyt ei niin hyvin, koska siinä Alexander Wurz veti vähän mutkat suoraksi, mutta tämä on juuri se. Tässä nähdään tuo oikealla oleva alue on nyt asfaltoitu tästä autosta oikealle, kun siinä oli ennen oli tuommoinen hiekkaeste. Niin, tässä näissä hidastusmutkissa näkee tai hidastuskuvissa näkee hyvin sen.